Inta, tervetuloa. Joo. Joo, tervetuloa. No niin, Kiitos. Teema on luonto ja ympäristö. Mä kysyn sinulta, mitä on sun kodin lähellä? Mitä on sun kodin lähellä? Mun kotien lähellä on metsä. Okei. Mitä muuta? Ja metsä. Joo. Ja ei mitään muuta. Okei. Ei no mitään ehkä, muuta. Ehkä joku kauppa. Ehkä joku kauppa. Joo, jo, on. On. Joo, kauppa. Joo, koulu. Joo, mulla on... Terveyskeskus. On, on peruskoulu ja terveystalo. Ja terveystalo, no niin, kyllä. Mm. Ja metsä sitten. Joo. Niin. Jos me katsotaan näitä kuvia, kato, tämä kaikki. Joo. Mikä sana tulee ensimmäisenä mieleen? Mikä yksi sana? Eikö kato, tämä kuva ja tämä kaikki, yksi sana. Luonto. Mikä? Luonto, kyllä. Luonto. Joo. Luonto. Ja minulla on... kaksi kysymystä. Asutko sä minkä lähellä ja lähellä mitä? Sana on luonto. Mä kirjoitan hetki pieni. Joo. Elikkä luonto. No, tänne kirjoitan. Luonto. Joo. Minkä lähellä sä asut? Luonno. Okei. Okay. Joo, katopa. N-T, luonto. N-T. Joo. Vaihtuu. Kato. N-N. No niin. Minkä lähellä? Luo. Luonno. N. Okei, okay. Kyllä. Luonnon lähellä. Joo, sano. Sano koko lause nyt. Sano, mä asun... Mä asun luonnon lähellä. Tosi hyvä. Jep, hyvä. Kyllä, mä asun luonnon lähellä. Joo, tämä KPT. T-vaihtelu. Joo, eli oli tämä NT-luonto. Joo, ja nyt minkä luonnon NN nyt? Luonnon lähellä, kyllä. Okei, ja sitten toinen kysymys. Asutko sä lähellä mitä? Luonto? Kyllä, kyllä. Joo. Ei tämä. Nyt tämä ei toimi. Tämä joo. Ei. Joo. Eli luonto plus a. A. Mitä? Joo. Luontoa. Kyllä, sano koko joo. Lause. Sano. Mä asun. Mä asun lähellä luontoa. Kyllä. Mä asun lähellä luontoa. Linta, tiedätkö sä miksi? Miksi plus a? Miksi? Partitiivi. Partitiivi kyllä on, jo, mutta sanan lopussa tämä. Sanan lopussa on. Kyllä. Joo, tämä. O. Vokaali. Joo. Joo. O, i, a. Joo. Okei, okay. Siksi. Joo, plus a, luontoa. Hyvä. Onko vaikea? Ei. Ei? No niin. Joo, luonnon lähellä tai lähellä luontoa. Kyllä. No mennä eteenpäin. Okei. Okay. Sitten hetki pieni. Mulla on vähän hidas netti, anteeksi, että
Vähän kestää. No niin. Joo. Ja vähän harjoitella luontosanoja. Joo. Muistatko? Joo. Muistatko sä, mikä tämä on? Minun talo. Kato, toi punainen esimerkiksi on minun talo. Okei, piha, mutta joo, jos on kukkea ja... Tarha. ei. Eikä annes. Se on, okei, mä autan sua. Se on niitty. Niitty. Aha. Joo, okay. Kyllä. Onko uusi sana vai vanha, tuttu? Annes ei muista. Et muista, okei, ei mitään. Sano, niitty. Niitty, joo, niitty. Sana. Niitty, kyllä. Niitty. Joo, okei. Minun talon edessä, edessä on piha. Ehkä tuolla. Joo. Ja sitten talon takana on tämä niitty. On luontoa. Joo, niitty. Okei. Mä asun siis minkä lähellä? Mä asun niittyyn. Kyllä. Joo, ja kato. Tee. Tässä tee ja sitten yksi, joo, niityn plus n, joo, lähellä. Sano koko, joo, lause. Okei. Okay. Mä asun niityn lähellä. Kyllä. Niityn lähellä. Joo. Onko sun talon lähellä niitty? Onka? Ei. Okei. Okay. Ne on likipaikka. Joo, mutta nyt kyllä sinä tiedät, mikä se on niitty. Joo, nyt sä muistat. Niin. Okei. Okay. Joo. Entä sitten lähellä mitä? Niittyä. Kyllä, tämä on tosi helppoa. Joo. Mä asun... Niittyä. Mä asun niittyyn lähellä. Lähellä niityä. Joo, lähellä niityä. Joo, kyllä. Miksi, Linta, miksi plus ä? Miksi tämä? Koska se on a. Y. Koska y, kyllä, y. Vokaali. Joo. A, o, y, i, yes. Hyvä. Okei. Okay. No entä tässä kuvassa? Se on ma. Joo. Muistatko sanan pelto? Pelto. Traktori. Joo. Osaatko sä ajaa traktoria? En osaa. Okei. Okay. Tämä on pelto. Pelto. Joo. Onko sun kodin lähellä pelto? Joo. Okei. Okay. No niin. Joo. Anteeksi, se on pelto. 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 Kyllä, tämä sana, pelto. Okei. Okay. Joo. Ja kato, L, T. Kato, L, T. Ja kysymys, minkä? L. Joo. Puhu. Mä asun pelloa lähellä. Joo. Pello lähellä. Plus n. Aha. Pello. N. Plus n. Pellon. Joo. Eli kato, tämä l, t. Mm-hmm. Joo. Muuttuu, vaihtuu. L. Pello plus n. Minkä? Pellon lähellä. Ymmärrätkö tämän? Joo. Joo, okei. Okay. Vähän vaikea, onko? Ei. Ei, okei. Okay. Ei, eikä. Mä asun pellon lähellä. Joo, pellon. Joo, ja sitten lähellä mitä? Peltoa.
Kyllä. Lähellä peltoa. Okay. Joo. Lähellä. Kysymys mitä, ja tämä ei toimi. Tämä ei. Jos tämä kysymys minkä, se toimii kyllä. Tämä KPT. Joo. Jos mitä, ei. Mm-hmm. Okei. Okay. No niin. Mä asun lähellä peltoa. Peltoa. Joo, se on pelta. Niitty ja pelta. Kyllä. Mm-hmm. Okei. Okay. Haluaisitko sä traktoria kokeilla? Ei ole ajakoti. Okay. Ahaa. Osaatko sä autoa ajaa? Eikö. No eikö niin, okei. Okay. Sulla ei ole ajokorttia. Haluatko ajokortin? Niin. Kyllä. Myöhemmin. Joo, myöhemmin sä ehkä menet autokouluun. Niin. Joo, okei. Okay. Hyvä. Sitten on hyvin tuttu sana. Kato tämä. Joo, metsä. Metsä, totta kai. Joo, ja puhu. Minkä lähellä ja lähellä mitä? Puhu. Mä asun metsä lähellä. Hyvä. Joo, ja sitten toinen vaihtoehto. Joo. Mä asun lähellä metsässä. Eikö metsä? Metsää. Metsää. Kyllä, kyllä. Elikkä mä kirjoitan, mä asun, sinä osaat kyllä, mä asun lähellä metsää. Joo. Miksi? Koska se A. Vokaali. Kyllä. A. Joo, metsä. I, A, Ä. Joo. Okei, okay, hyvä. No niin, ja sitten hei, nyt vähän vaikea sana ehkä. Mikä sana oli se? Mikä sana oli se? Tarvitko apua? Sä eikö tie? Joo, se on semmoinen pieni tie metsässä. Metsäpolku. Polku, joo. Ei mitään. Okei, mä kirjoitan hetki pieni. Metsäpolku. Joo. Tämmönen pieni tie metsässä. Joo. Metsäpolku. Okei. Ja mitäs nyt? Kato. K-kirjain. Näetkö tämän K? Joo. K. Ja mitä tapahtuu? Se sitten jää pois. Joo. Jää pois. Minkä lähellä sä asut? Mä asun metsäpolun lähellä. Tosi hyvä. Jep. Mä asun metsäpolun lähellä. Muistatko sanan ruoka? Totta kai. Joo. Sama juttu. Sama juttu. Joo, koo pois. Esimerkiksi ruoka, ruoan. Ruoan. Joo. Okei. Kyllä. Tai sitten vika. Muistatko tämän sanan? Vika. Joo. Joo. Minun mikro ei toimi. Siinä on joku vika. Joo. Mm-hmm. Joo. Minkä vuoksi minä soitan? Kenelle mä soitan? No ehkä kauppaan, koska haluan palauttaa sen. Minkä vuoksi? Vika? Vian vuoksi, kyllä. Yeah. Joo. Koo jää pois. Okei, okei. Okay. Kyllä. Entä sitten, asutko sä lähellä mitä? Metsäpolku? Joo. Puhu. Mä asun lähellä metsäpolku.
No niin, kyllä. Metsäpolkua. Joo. Lintä, miksi plus A? Miksi plus A? Se on vokaali U. Kyllä, joo. I, U, sinä voit laulaa. Osaatko sä laulaa? Vähän. Vähän, okei. Okay. Laulatko sä ehkä suomeksi? Joo. Okei, okay. Okei. Okay. Hyvä juttu. Joo. Se auttaa sua oppimaan suomen kieltä paremmin. Joo. Joo. Hyvä. Kyllä. Kyllä. Joo. Lasten lauluja. Joo. Okei. Okay. Ja lasten kirjoja niin kannattaa lukea. Joo. Joo. Hyvä. Sä oot oikeassa, kyllä. Mm-hmm. Okei. Okay. Hetki pieni. Nyt voi olla vähän vaikea sana. Odota. Joo. Elikkä tässä kuvassa, joka on vasemmalla puolella, elikkä tässä. Mikä sana? En tiedä, jos mä ymmärrän oikein, se niinku worry. Ei. Eikö se ole niinku pieni? Niinku? Joo, se on tosi pieni, kata. Ei, ei ole korkea, ei ole vuori. Joo, kato, kivi ja kivi, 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 kallio-sana. Joo. Okei, okay. Onko uusi vai vanha tuttu? Kallio. Joo. Joo. Onko tuttu sana? Ei. Ei, okei, okay. Uusi se sana. No niin, hyvä, uusi sana. Joo. Joo. Kallio, kato. Joo. Mä asun. Mä asun Kallio. Plus N, kyllä. Kallio on lähellä. Joo, asun Kallion lähellä. Jep. Mä asun Kallion lähellä. Joo. Okei. Okay. Ja sitten nyt. Ole tarkka. Joo. Lähellä mitä? Kallio. Mä asun lähellä Kalliota. Kallioa. No niin. Hyvä. Ei, ei. Kalliota. Kallio. Kalliota. Kyllä. Miksi? Mitä ajattelet? Miksi Kalliota? Se on se niin kuin vuokainen eo. Kaksi. Kato. Kaksi vuokainen. Joo, no niin, jo. I, O. Joo. Kaksi vokaaleja. Joo. Joo, kaksi. No niin, siksi. Siksi plusta. Hyvä. Kyllä sinä sanoit aivan oikein. Joo, mä asun. Sanotko uudesta? Mä asun lähellä Kalliota. Joo, lähellä Kalliota. Onko sun kodin lähellä Kallio? Ei. Ei ole. Oletko nähnyt täällä Suomessa? Joo. Joo. Okei. Okay. Missä? Muistatko? Missä? Jossakin. Jossakin Suomessa. Niin, joo. Okei. Okay. Okay. Jossakin muu messassa näet. Okay. Joo, sä näit. Joo. Mä näin, joo. Kallion. Okei. Okay. Niin. Hyvä. Joo. Ja tämä sana on? Ranta. Ranta, kyllä. Ranta, N-T taas, joo. Ranta. No niin, puhu. Mä asun rannan lähellä. Joo, mä asun rannan. Joo, ei rantan. Ei. Rannan lähellä, okei. Okay. Ja lähellä mitä? Mä asun lähellä rantaa. Kyllä, kyllä, joo. A, ranta, A, joo. Okei, okay. Hyvä. Asutko sä rannan lähellä? Ei. Okei, okay. Hyvä. No niin, entä sitten sun kotimaassa, kun sä asuit siellä, oliko ranta? Joo. Oli, okei. Okay. Oli. Joo,
Hyvä. Onko hyvä paikka? Mä tykkään. Joo, on rannas. Hyvä paikka. Joo, on tosi hyvä. Miksi? Joo. Miksi se on hyvä paikka? Eikä mä tykkään siis meri. No niin, okei. Okay. Joo, merestä. Miksi? Joo. Mitä sä tykkäät tehdä? Mä tykkään se uimaa. Okei. Okay. Uima. Uida. Uida, joo. No niin, joo. Osaatko uida? Joo, mutta ei... Ei hyvin, vai? Eikö vain pelkä niin rannan lähellä, eikä kaupan. Okei, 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 kyllä. Kyllä. Joo, mä tykkään ottaa aurinkoa, olla rannalla. Joo, kyllä, rentoutua. Katopa nyt. No, mikä se ei ole metsäpolko, kata? Ei ole metsäpolko. Se on. Vähän hiekkaa. Eli onko tämä tie? Onko tie? Joo. On. Joo. Hiekka plus tie. Mikä sana? Hiekka. Tie. Kyllä. Hiekka. Hiekka tie. Joo. Hiekka tie. Sä asutko kerrostalossa vai? Joo, kerrostalo. Kerrostalossa, joo. Onko hiekkatie tai joku muu tie, moottoritie siellä sun kodin lähellä? Onko joku autotie, onko? Joo, on autotie. Autot, okei. Okay. Onko se asfaltitie vai? Hiekka, kato, tämä on hiekkaa, hiekkaa ja voi olla sitten asfaltitie. Haluatko sinä katsoa? Joo. Joo, hetki pieni. Odota. Mä yritän, yritän nopeasti etsiä. Joo, asfaltitie. Mä luulen, että sun kodin lähellä on asfalttitie. Joo, tämä. Kato. Varmasti joo. Tätä. Joo, asfaltti. No niin, autotie. Joo. Kyllä, asfalttitie. No niin. Okei. Okay. Hyvä. Onko paljon autoja siellä? Joo. On paljon. Okei. Okay. Asutko kaupunkissa siis vai maalla? Kaupunki. Kaupunkissa. Joo. Ihan keskustassa vai kaupunkikeskustassa vai? Lähellä. Lähellä keskusta. Joo. Lähellä mitä? Keskustaa. Joo. Kyllä. Okei. Okay. No niin, hiekkatie. Minkä lähellä hän asuu? Puhu. Hän asuu. Ah. Joo. Hän asuu hiekkatien lähellä. Kyllä. Hiekkatien plus N. Joo. Joo. Lähellä. Ja nyt ole tarkka. Lähellä mitä? Hän asuu lähellä hiekkatietä. Hyvä. Miksi? Miksi tietä? Se on vokaali I ja E. Kaksi vokaalia, kyllä. Vokaali. Joo, ja tosi lyhyt sana, kyllä. Okei, okay. Tosi hyvä. Mikä tämä on? Onko se meri? Onko se ei. Järvi? Ei. Ei. Onko se river? Ei. Muistatko sanan? Jo. Jo. Ki. Joki. Joki. Joki, kyllä. Joo, se on joki. Joki. Kyllä. Okei. Okay. Ja nyt tässä sanassa on koo. Joo, eli se jää pois. Joo. Minkä lähellä sana?
eikö mä asua joen. I vaihtuu joen. E-eksi. Ei. Okay. Joen lähellä. Kyllä, kyllä. Mä asun joen. Joo, joki. K jää pois. Joo, I, E, joen lähellä. Onko sun kodin lähellä joki? Ei. Ei ole. Okay. Ei ole. Onko ehkä järvi, meri? Ei, ei. Ei mitään. Ei ole vettä. Ei ole vettä. Ei ole vettä. Okei. Kyllä. Ja sitten lähellä mitä? Joki. Mä asun lähellä jokia. Kyllä. Mä asun lähellä jokea. Kyllä, aivan oikein. Jokea. Jep. Hyvä. Kiitos. Hetki pieni. Onko vaikea, Linda? Ei. Ei. Okei. Okay. Ei ole. Kysyn vain, että toivottavasti ei ole. Ei ole. No niin. Mutta joku se unohdin nimiksi. Joo, et muista joskus sana. Ei, ei se, ei haittaa. No niin. Tämä ei ole joki. Se on lake. Englannissa on lake. Lake, joo. Miten suomeksi? Järvi, totta kai. Järvi. Joo. Se on järvi. Ja sitten toisessa kuvassa on... Mary. Kyllä. Meri. Joo, meri. Kyllä. Okei. No niin, ja nyt voit puhua, että minkä lähellä mitä puhuva? Mä asun järven lähellä. Kyllä. Järven lähellä. Okei. Okay. Ja mä asun lähellä järveä. Kyllä. Jep. Lähellä järve. Taas kato. I, E. Joo. Ä, järveä. Kyllä. Meri. Mä asun merin lähellä. I, E. Mä asun. Meri. I, joo, meri, I. Meri, E, merin. Okei. Meren lähellä, kyllä. Kyllä. Okei. Ja sitten nyt se on vanha sana. Joo. Ei meriä, vaan siis olisi tämä lähellä. Merta. Merta. Joo. Merta. Joo, se on se vanha sana. Joo. Joo. Niin kuin kieli, Linda. Kieli. Kieltä, kieli. Joo. Suomen kieltä. Joo. Niin. Puhun suomen kieltä. Joo, ja tämä merta. Merta. Joo. Täällä ei ole merta. Minun kodin lähellä ei ole. Ei. Joo. Mä asun lähellä merta. Kun sä asuit siellä Kiinassa, asuitko lähellä merta? Ei, mutta Norjassa mä asun lähellä merta. Norjassa. Joo. Joo, okei. Okay. Tykkäätkö sä meressä? Joo. Tykkäät, niin. Tiedän kyllä. Okei. Okay. Miten se viikonloppuna me kalastaan siellä? No niin. Joo. Kenen kanssa? Mun perheen kanssa. Joo, okei. Okay. Onko sun harrastus siis kalastus? Joo. Kalastaminen? Joo, okei. Okay. Niin. On mielenkiintoista, kun yleensä kyllä miehet tykkää. Kalastaa, joo. Mutta joskus, miksi ei, naisetkin tykkää. Joo. Joo, kyllä. Mä siis kalastin itse lapsena, kun mä olin lapsi mun papan kanssa, mutta nyt en.
Niin. En ole kalastanut pitkään aikaa. Joo. Niin. Okei. Nyt katopa, on vähän vettä. Joo, mm-hmm. tässä kuvassa. Se niin. ei ole järvi, ei ole joki, ei ole meri. Vähän vettä. Mikä se voi olla? Onko se lampi? On. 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 Ei mitään. Onko uusi sana, Linda? Joo. Vai uusi sana? Okay. No, muu uusi sana. No niin. Joo, se on lampi. Ja joo. Suomessa, sorry. Joo. Joo, mä halusin sanoa, että Suomessa on niitä paljon muuten. Joo. Oho. Lampi, kyllä. Joo. Vähän vettä. Okay. Joo, ei ole paljon semmoinen. Semmoinen pieni, tosi pieni järvi. Mm-hmm. Joo. Okei. Mä ajattelin, että Suomessa on niin paljon. Eikö paljon vettä? Vettä on. On eikö jo. Paljon järvi? Mielestäni Suomessa on paljon järvi. Kyllä, ei. Kyllä. On. Järviä on paljon. Joo. Okei. Okay. No niin, mä asun lähellä. Kato, lampi, ämpee. Lammi. Joo. Mä asun lammi lähellä. Joo, I-E. Lamme lähellä. Kyllä. Asun lammen lähellä. Joo. Asun lammen lähellä. Okei. Okay. Tai... Lähellä mitä? Lähellä lampea. Kyllä, aivan oikein. Asun lähellä. Lampea. Lampea, joo. Asutko sä lähellä lampea? Ei. Okei. Okay. Anteeksi, on kysy. Mä en todella ymmärrä, millainen se tulee i, mutta e. Ja millainen joskus, i ei joskus se muuttuu. Joo, se on vähän vaikea juttu, kun vain jos muistat sanat, joo, koska joskus se i, esimerkiksi, mikä oli meillä, joki oli, järvi oli, luontosanat, joo, joki, järvi, lampi. Oliko muita sanoja? Nyt mä en itse muista, mutta jos sä muistat, Linda, okay. Jo, että i-e, jo, meri oli, meri, joo. Meren, joo, jotkut luontosanat, kyllä. Mm-hmm. Joo. Sitten katopa, vähän vettä. Ei kyllä. Joo, mutta ei ole lampi. Mä kirjoitan. Älä stressaa. Kato. Mikä sana? Suo. Suo. Joo, suo. Kyllä. Mikä marjoja? Muistatko, että mikä marja kasvaa suolla? Marja kasvaa. Marja, joo. Ei mustikka. Ei mustikka. Ei, joo, ei mansikka. Muistatko, mikä marja kasvaa suolla, suo? Elikkä tällä paikalla jo. Mikä marja? Tämmönen keltainen. Keltainen. Joo, ootapa pieni hetki, mä näytän sulle. Mä näytän. Elikkä se oli se lakka. Keltainen. Tai oranssi, joo, kato. Lakka. Joo. Tai sitten toinen sana olisi hilla. Lakka, hilla. Hilla. Joo, kyllä. Se kasvaa suolla. Suo. Okay. Tämä paikka. Joo, mm-hmm. Suo. No niin. Se on uusissa, okei. Okay. Joo. Okay. Kyllä. Mä asun... Puhu? Mä asun suon lähellä. Joo, suon lähellä.
Se voi olla vaarallista joskus. Tämä paikka on vaarallinen mun mielestä. Joo. Lähellä mitä? Lähellä suota. Kyllä. Joo. Asun lähellä suota. Joo. Miksi suota? Tässä kaksi vokaali U ja O. Kyllä. Joo. Tämä U, O joo. Ja tosi lyhyt sana. Joo. Joo. U, puuta, suo, joo. Suota. Okei. Okay. Hyvä. Kiitos. Hetki pieni. Joo, eli kato, niitty, muistatko? Niitty, pelto. Muistatko sanat? Niin. Lampi. Joo. Lampi. Suo. Suo. Joo, me katsotaan ihan kohta uudestaan sun kanssa pieni hetki. Mm-hmm. Eli vielä yksi kuva, tämä. Kansallispuista. Ymmärrätkö tämän sanan? Mikä paikka kansallispuista? Olisi niin kuin metsä. Kyllä. Joo. Luonnon suojelualue. Joo. Suojelo. Eli kansallispuistot suojelevat Suomen luonnon helmiä. Esimerkiksi siellä on harvinaisia eläimiä tai uhanalaisia eläimiä tai harvinaisia esimerkiksi kukkeja tai okei? Okay? Joo. Joo. Mutta sinä voit siellä kävellä, voit nauttia. Joo, mutta ja totta kai sääntöjä. Joo, noudat. Eli mitä saa tehdä, mitä ei saa tehdä. Siellä on sääntöä kyllä, mutta joo, mutta saa, eli joka ihminen sinne pääsee kyllä kansallispuistoon. Okei. Okay. Ja Suomessa on, jos mä muistan oikein, 40 tai noin 40 kansallispuistoa. Joo. No, tarkistetaan sitten internetistä, katsotaan internetistä, mutta jos muistan oikein, joo, 40 tai noin. Okei. Okay. Mm. Asutko sä minkä lähellä? Joo. Mä asun kansallispuiston lähellä. Kyllä, puisto. Plus N, joo, kansallispuiston lähellä. Ootko sä käynyt kansallispuistossa Suomessa? Joo. Okei. Okay. Missä? Muistatko, missä olit? Missä sä olit? Niin kuin Helsinki. Okei. Okay. Elikkä siellä Etelä-Suomessa? Joo. Joo. Uudellamaalla, kyllä. Mm. Okei. Okay. Onko kaunis paikka? Joo. On kaunis, kyllä. Näetkö sä, näetkö eläimiä? Joo. Näetkö? Joo, lintuja. Eikä hirvi. Okei. Okay. Niinku, tai jotakin. Joo. Niinku pieni. Okei. Okay. Oliko kauris? Oliko se eläin? Hetki pieni, mä nautan sulle, jos et muista. Ehkä joku, jos... Pieni eläin, siis pieni hirvi, ehkä kauris, hetki pieni, kauris, ehkä, en tiedä, katsotaan. Joo, peura, metsäkauris, no, mulla ei toimi. Se siis toimi, mutta tosi hitaasti, ootapa, katsotaan. Joo. Oliko tämä metsäkauris joo. Ehkä? Joo. Joo. Tai peura. Okei. Okay. Okei. Okay. Kyllä. Eli sinä näet peuran tai... Joo. Joo. Yhden. Yhden. Joo. Peuran. Okei. Okay. No niin.
Ja asutko lähellä mitä? Kansallispuista? Kansallispuisto. Mä asun lähellä kansallispuistoa. Kyllä, se on tosi helppo juttu. Kansallispuistoa. Joo, aivan oikein. No niin, ja nyt katsotaan ihan nopeasti uudestaan. Muistatko sä kaikki sanat? Mm-hmm. Joo. Okei, no niin. Okay. Joo, aloitetaan alusta. Joo, no luonto totta kai. Joo, elikkä... Näetkö sä? Joo, näet. Kaksi mm-hmm. kuvaa. Mm-hmm. Osaatko sanaa? Mikä paikka? Muistatko? Tämä niin. ja tämä. On se niinku ensimmäinen niitty. Kyllä, niitty, joo. Toinen on, eikö Pelto. Pelta, joo. Joo, pelta. Niitty ja pelta. Niitty. Joo, ja muistaakseni sun kodin lähellä on pelta. Joo. On, niin. Joo, on. Joo, kyllä. Ja Suomessa on paljon peltoja. Joo, Suomessa, kun jos matkustat esimerkiksi autolla, joo, tai sitten junalla, sä näet, että joo, tosi paljon peltoja täällä on. Okei. Hetki pieni. Oli metsä ja sitten metsä ja... Metsäpolku. Metsäpolku. Joo, polku, kyllä metsäpolku. Okei, muistat hyvin. No niin. Sitten... No niin. Tässä. Näissä kuvissa. Joo. Kyllä. Kallio. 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 Joo. Kallio. Okei. Okay. Tämä ja sitten... Ranta. Ranta. Okei. Okay. Kallio. Joo. Ehkä ei ole tosi tärkeä paikka sinulle. Kallio. Joo. Rakastatko sä luontoa, Linda? Joo, mä rakastan luontoa. Kyllä. Onko Suomessa millainen? Millainen luonto Suomessa on? Suomessa mielestäni on metsä, kallio. Kyllä. Järvi. Joo. On paljon kyllä metsää ja järveä. Joo. Millainen luonto Suomessa on? Millainen? Onko se kaunis? Se on kaunis. On kaunis. Onko se rikas luonto? Joo, on rikas. Monipuolinen, kyllä. Mm. Joo, okei. Okay. Puhdas, onko? Mm. Joo, joo, puhdas. Kyllä. Eikö rikain? Se on puhdas, eikö rikain? Ei likain, ei. Puhdas, rikain. Kyllä. Se on puhdas. Kyllä. Ilma, kun sä henkität. Se on... Raikasta ilma, puhdasta joo. ilma, joo, mm. kyllä. Okei. Muistatko tämän sanan? Se on... Hiekka. Hiekka. Tie. Hiekka tie. Joo. Se on autotie, totta kai. Mm. Joo, mutta on hiekkaa ja siksi me sanotaan hiekkatie. Joo, hiekkatie. Ja sun talon vieressä tai lähellä. Joo. Asfaltti. Niin. Asfalttitie. Joo, autotie kyllä. Joo. Asfalttitie. Joo. Okei. Okay. Mikä sana? Muistatko? Joo. Oliko joki? Joki. Joo. Joki. Kyllä, joki. Kato. Pitkä. Joo. Mm. Pitkä joki. Okei. Okay. Ja sitten... Onko Kiinassa muuten jokea? Joo, on. Joo. Entä järveä? Onko siellä? On. Entä on meri?
Monta, paljon. Joo. Joo. Kyllä. Entä meri? Joo, on. Okei, okay. Hyvä. Koska mä en ole koskaan käynyt Kiinassa, et siksi kysyn, että on mielenkiintoista. Joo. Joo. Eli järvi ja meri, kyllä. Joo. Ja Suomessa, onko Suomessa meri? On me, mieletin. Se on yksi meri. On, joo. On. Mä osaan sanoa yksi tai montako. Yksi. Yksi vielä. Joo, tosi paljon siis joo. Järviä, jokea. No mä sanoisin, että myös paljon. Mm. Joo. Ja sitten vain yksi meri. Mm. Joo, kyllä. Muistatko sä, mikä sen nimi oli? On se niin kuin lampi. Ei kun siis meren nimi. Muistatko, mikä sen nimi on? Meren nimi, se vain yksi meri. Joo. Like in English you say east, I think, no? Maybe you say east meri. Maybe not, maybe no. Okay, Itämeri. Okay. Itämeri. Joo. Maybe it's in English it's not right, but yeah. Joo. Itämeri, kyllä. Joo. Joo. Suomessa on Itämeri. Okei. Okay. Kyllä, ja tässä kuvassa on lampi. Joo, lampi. Tämä. Ja tämä on suo. Suo. Joo. Mikä marja kasvaa? Lakki. Suolla. Eikö laka? Lakka. Hilla. Joo. Hila. Joo, lakka, hilla, kyllä. Joo, semmoinen keltainen tai oranssi. Joo. Joo. Okei. Okay. Oletko syönyt koskaan sitä? Olen syönyt kokeilla okay. Semmoinen hilloa, mutta eikö todeta. Okei, okay. No niin, hilloa. Lakka hilloa. No niin, kyllä se on tosi hyvä. On kallista. Niinpä. Mutta se on tosi hyvä ja terveellistä. Niin. Joo, kyllä. Okei. No, sanotko mulle uudestaan, että mitä kaikkea siellä on? Mitä on sun kodin lähellä? Kerrotko uudestaan? Okei. Okei. Mun kodin lähellä on metsä. Metsässä. Eikö metsä? Metsä. Kotilla on metsä ja mun kotilla on niittyä. Okei. Niittyä. Paljon. Niittyä. Yksi? Joo. Niitty. Joo. Niitty. Kato, mun kodin lahella mä kirjoitan mun kodin. Minkä lähellä kodin lähellä on mikä niitty. Joo, niitty. Jos yksi. Okei. Okay. Niitty. Tai jos paljon sitten niittyjä. Yeah. Joo, niittyjä, kyllä. Metsä, niittyjä. Mm-hmm. Mitä muuta? Oliko pelto? Oli. Joo. Kyllä. Tai ehkä peltoja. Joo, on pelto. Yksi vai? Okei, okay, pelto. Joo, pelto. Pelto. Joo. Okei. Okay. Joki, järvi, lampi. Ei mitään, ei vettä. Ei vettä. Ei ole vettä. Okei. Okay. Kyllä. Mutta onko luonto siis lähellä sun kotia? Luonto. Joo. Onko? On. Luonto, joo. Mm. Kyllä. Kyllä. Okei, kiitos. Linda, kiitoksia. No, toivottavasti ei ole ollut liian vaikea. Ei vaikea. Joo. Mutta jotain sanoja on uusi ja joku maa. Okei. Mitä aikana mä unohdin? Joo, okei. Okay. Eli on aina hyvä kerrata vanhoja asioita, vanhoja juttuja.
Kyllä. Kiitoksia, että tulit. No niin, mä, jos haluat, mä voin kutsua sinut ensi viikolla uudestaan. Okei. Okay. Joo, tervetuloa. Joo. Kiitos. No niin, kiitos. Joo, kiitos. No niin, kiitos. Hei. Heippa. Hyvä illan jatkaa. No niin, hei. Kiitos, moi. Moi, hei, moi. Hei. Moi, moi.